Ootteko kuulleet tällaisesta konseptista kuin Instant Karma? Tämä oli esimerkki A. Turpakin. Shalalalala, pelko pois, tunnelma kaikki ois, oi kilti suudelkaa. Shalalalala, rohkee vaan, nyt ryhdy toimimaan, jo kohta suudelkaa. Aina kun kaataa viskiä, niin täytyy muistaa tissiraja. Missä on tissi? Siinä on raja. Nyt meni jo nänneille saakka. Oi voi kun kaljattaa, kansalaisia kaljattaa, pissattaa ja laulattaa, aina kun kaljaa saa. Alkaa huolestuttaa tää, mitä mä olen luonut. Me hetkeksi istun tonne. Mieti hyvin tarkkaan, mitä sä teit juuri. Kako. Jääko? Kako. Jääko? Miten meni noin niinku omasta? Värvi umpeen nyt ja yritä! Miten näitä liukumäkin käytetään? Apua! Äiti! Miksi sun kauppa on näin epäkäytännöllisessä paikassa? Hei, voisiko tää yksi vitun pornokuningas nyt lähteä tästä helvetti? Selvä. Ei naimisiin voi mennä noin vain. Onks te niinku done with your avautuminen nyt? Jos sun lysti on niin painu vittu, please! Tää vittu tässä tapahtuu mun hyvinvoinnilleni. Kun löytyi tää kloppi, jo kelpasi oppii ja wow! Päätä särkee, on mulla tsemppi yksi ja tää sen loi. Vaikei poika häppönempää, sen soi. On nollia nähty, ne nollia on. Toivon viimeinen tämä jätkä on. Rakkautta mä oon etsinyt. Tai ehkä juhlan mieli hurmaa. Tai huumaa suklaa. Kanssa